aktiivisesti viime aikoina, sillä huolimatta siitä, että bändi on nimenomaan tässä kokoonpanossa soittanut ainoastaan alle vuoden, se on ehtinyt jo kahmaista kaksi varsin merkittävää musiikkipalkintoa. Ensinnäkin viime syksynä Kuopiossa, kun oli valtakunnalliset jatspäivät, Muhallus voitti bändikisan. Ja nyt aivan hiljattain maaliskuussa pidettiin Tšekkoslovakkiassa, tarkemmin sanoen Karlovy Varissa, kansainväliset jazzfestivaalit ja sieltäkin tuli voitto kotiin. Näillä festivaaleilla suomalaiset ovat muutenkin olleet varsin ansioituneita, jos ajatellaan vaikka Pekka Toivanen kvartettia tai juhlayhtyettä. Mutta tänä iltana teitä viihdyttää siis Muhallus ja solistina on ensinnäkin huilisti Annika Gumerus. Ja kitaristina toimii Leevi Kiviranta. Ja pianotaiteilijana Kari Salmela. Rumpujen takana häärii Jari Kettunen. Ja basistina Petri Loikala. Ja seuraava kappale, joka kuullaan, on Cedar Waltonin Bolivia. Thank you.
Thank you.
Tässä teidän musiikissa on kieltämättä aika persoonallinen ja omaleimainen soundi, mutta voiko tätä mitenkään määritellä? Onko se mahdollista? No vaikeahan tuota määritellä, mutta se on semmoista muhallusmusiikkia. Salamis on hyvä meininki ja niin siinäpä se on lyhykäisyydessään. Siis muhallusmusiikkia? Joo. Mm-hmm. No miten kaikki oikeastaan sai alkunsa teidän bändinne, koska te ette ole soittaneet mitenkään kovin kauaa yhdessä, niin kuin tässä tuli jo todettua. Et mistä kaikki lähti? No, me aloitettiin viime vuonna, kun mun piti kerätä kurssitutkintobändi, eli säästävä bändi mun omaan kokeeseen. Ja sitten mä keräsin yhden poppoon koolle ja me sitten kiinnostuttiin vähän enemmänkin soittamaan vähän vaikeampia biisejä ja sitten saatiin muutama keikka ja siitähän se sitten jatkuu. Hyvältä kuulostaa. Mutta vissiin on aika epätavallista se, että huilu on niin sanottu solisti-instrumentti tällaisessa bändissä, nämä ainakin käsittänyt. Niin miten sä olet, Annika, päätynyt huiluun nimenomaan omana instrumenttina? No, 9-vuotiaana aloitin tietämättä yhtään mitään, mitä sille tekisi. Ja aika laiskasti 10 vuotta sitten kävin tunneilla, mutta sitten syttyi joku semmoinen lamppu päässä, että voisihan tuolla tehdäkin jotain. Että se kuitenkin tuntuu niin kotosalta, kun sitä on pienestä asti tehty. Että. Mutta sulla on siis klassinen pohja, eikö niin? On, joo. 21-vuotiaana mä aloitin sitten tätä musiikkia soittaa ja kuunnella, että ei tässä kovin kauan tätäkään tehty. No minkälainen tämä vaihtoprosessi sitten oli klassisesta tähän muhallusmusaan? No ensin se oli kyllä tosi hassua, koska koko rytmikäsite on niinku aivan eri. Tässä haetaan irtonaisuutta, siellä ei. Tai siellä haetaan tietysti, mutta siellä soitaan hyvin niin kuin, miten sen sanoisi? En osaa selittää, mutta jokainen sen kuulee. On se fiilisjuttuja ilmeisesti. Miten sä, Leevi, selittäisit tällä hetkellä musiikillisen motivaatiosi koko tähän hommaan? Siis tähän muhallusbändiin vai? Niin, tai yleensä. No tässä on ihan mukava soittaa, kun on niin mukavia tyyppejä nämä kaikki kaverit tässä ja hyviä soittajia. Että kiva soittaa niin kuin parempia soittajien kanssa. No mitä Annika sanoo, onko just tämä muhallusmusa nyt sitä esimerkiksi sun lempimusiikkia vai onko se enemmän ehkä jonkinnäköistä teknillistä suoritusta tai näyttöä? No ainahan tietysti musiikissa on pientä näyttöä mukana, mutta sekin on oikeastaan vaan semmoista kasvamista kaiken kohtaamiseen tässä elämässä. Mutta kyllä tämä on niinku mielimusiikkia sen takia, että tässä just on niin kova haaste. Sun on pakko niinku keksiä se oma melodia ja oma tapa ilmaista itteesi. Eihän se aina mene tietysti. Vaikein on saada syvyyttä musiikkiin ja dynamiikkaa, niin kuin syvyysvaikutelmia. Mm-hmm. Se on niinku kaikista hankalaa. Kyllähän jokainen pystyy opettelemaan teknisesti asiat kuntoon ja kaikki skaalat ja sun muut, mutta sitten se lopullinen, eli se just se musiikki on sitä syvyyttä. Se syvyysaspekti kenties tärkein esimerkiksi teidän musassa tällä hetkellä? No, sitä kyllä pyritään hakemaan. Niin, kyllä se kestää. Se kestää, kyllä. Mutta kyllä se varmaan joskus tulee vielä. Mutta jos ajatellaan vielä tätä teidän Karlovi Varin voittoa viime maaliskuussa, niin mitä se merkitsi henkisesti ensinnäkin ja mitä se on merkinnyt ehkä kalenterissa? Onko se näkynyt? Kalenterissa ei ole näkynyt kyllä, mutta henkisesti niin kamalan semmoinen hyvä olo, lämmin ja iloinen, just semmoinen hyväksytty. Mm-hmm. Eli itse tunto on muusikkona kasvanut? Joo. Kyllä varmaan noin ansiosta. Mm. Entäs tästä sitten eteenpäin, että jos ei kalenterissa nyt vielä tunnu, niin mikä on seuraava päämäärä tai tähtäin? Mahdollisesti mennään kilpaillaan Belgiaan, jos saadaan lupa sieltä, eli me lähetetään kasetti ja mennään taas sitten. Me ollaan tällainen kilpailu. Kiertää vaan kaikki Euroopan kilpailu. No ehkä siitä saa ihan hyvän kokemuspohjan, kuka tietää. Mutta kuunnellaan nyt ihmeessä lisää, mikä on seuraava kappale? Se on meidän pianistin sävellys. Kari Somebody. Salmelan. Joo, Kari Salmelan sävellys. Somebody, samba.
Thank you.